Antille tuli tuskainen olo. Äiti, toi on semmoista jossittelu. Ei se ainakaan mun lohduta. Antti rakas, me olemme täällä elämän saatossa vain hetken. On viisasta ajatella, mitä tämän jälkeen. Sukupolvet tulevat ja menevät. Elämme vain lyhyen ajan. Mutta jos me jaksamme kärsimyksistä huolimatta uskoa Jeesuksen Kristuksen ristin kuolemaan ja hänen ylösnousemuksensa ja uudesti syntyneinä seurata hänen sanojensa neuvoja, niin me perimme kerran iankaikkisen elämän. Jeesus ei ole luvannut seuraajille mitään ruusujen reunustamaa tietä, mutta Jumala antaa omilleen voimaa kärsimysten kestämiseen. Kuule äiti, mulla ei ole semmoista uskoa. Mä en osaa ottaa asioita simmot kuin sä. Mä en jaksa sulatta sitä, että reilun taistelun jälkeen suuri joukko vankeiksi antautuneet punasi amputa. Antin herkiltä kasvoilta kuvastui tuska ja viha. Rauhoitu, rakas Antti. Älä herätä Anjaa. Äiti nosti varovaisesti kättään. Ei puhuta tästä enää. Kuule, Antti. Tiedätkö, kuinka paljon sinä merkitset Anjalle? Hän puhuu vain sinusta. Hän on tehnyt sinusta jonkinlaisen isähahmon, koska hänellä on hirvittävän ikävä isä. Minun on niin sääli pientä tyttööni. Antti lyyhistyi istumaan nojaten päätään käsiensä varaan. Oletko lukenut läksysi? Äidin ääni oli rauhoittava. En, enkä luekka. Koulu loppuu jo pian. Eikä mun sit mitään todistusta tarvita, kun menee johonkin apupojaksi. Olet väärässä, rakas Antti. Kyllä oppi on aina hyväksi, jos ajattelet tuolla tavoin koulunkäynnistäsi. Ei siitä ole mitään hyötyä. Et ymmärrä asioita oikealla tavalla. Sano nyt, varastitko tuon limpun? Jos niin teit, se ei ollut oikein. Antin silmissä välähti uhmaa. Hänen mielialansa vaihteli nopeasti. Oikein tai väärin, mistä mä ton limpun hommasin? Jollet sä syö, niin anna ainakin Anjan syödä. Mulle ei oo toi limppu tuota oman tunnon tuski. Päinvastoin, kun saa pitkästä aika mahas täytte, niin se on mun mielestä hyvä. Ja porston kaapis on limppu enemmänkin. Ne ovat ryssien jättämi limpu viimeiset terveiset Aaron kasakoilt ennen kuin ne lähtivät. Äiti hiljeni. Hän tunsi poikansa tulisen luonteen, isän perintöä. Oli parempi olla jatkamatta asiaa. Antti alkoi riisua puseroaan. Äiti katseli poikansa riisuutumista. Kuulehan Antti, olitko sinä katolla ennen kuin tulit sisälle? Vai et katon päällä? Antti mutisi ja meni kamarin puolelle. Pudotti housunsa ja puseronsa tuolille ja sukelsi peitomalle. Äiti tuntui vielä jäävän keittiöön. Antille alkoi tulla paha olo. Oli tullut vastatuksi äidille vähän liian äkäisesti. Mutta kun äiti tuntui olevan liian pikkutarkka kaikissa asioissa. Hyvähän se tietysti oli, mutta se olisi tehnyt lopun koko elämän jännityksestä. Antti käänsi kylkeään. Oli hyvä, että hän oli vienyt kiväärin uuteen kätköpaikkaan. Sieltä sitä ei kyllä löydettäisi. Uti oli hyvä toveri, mutta puhui liikaa. Ja jos Piva saisi tietää kivääristä, siitä tietäisi moni muukin. Ja kiväärin löytyminen merkitsisi kaiken loppua. Sitten tulisi varmasti ilmi myös se vartiomiehen sitominen, joka lavastettaisiin sotalain mukaiseksi rikokseksi. Anttia alkoi hikoiluttaa. Uni ei aikonutkaan tulla silmiin, vaikka olisi kuinka kääntyillyt. Ja vielä toinen kivääri vintillä. Antista tuntui, kuin kylmä kääre olisi luikerellut selässä. Kauhukuvia alkoi juosta nauhana hänen silmissään. Pieni torkahdus ja painejaisunet alkoivat syöksyä päälle kuin myrskylinnut. Antti heräsi kiljahtain tukka märkänä hiestä. Mikä sinun on? Äiti tuli keittiöstä. Näitkö pahaa unta? Hän kysyi huolestuneena. Antti siveli tukkaansa. Näitkö pahaa unta? Äiti kysyi uudelleen. Jottain semmoista se oli. Antti veti peittoa päälleen. Yritän nyt nukkua uudelleen. Äiti pani kätensä hänen otsalleen.
Antti nukahti ja heräsi vasta äidin tehdessä jo aamuaskareita. Hän loikoili selällään, kuunnellen äidin liikehdintää keittiössä. Jonkin ajan kuluttua kuului ulko-oven loksahdus. Äiti oli lähtenyt töihin. Antti nousi ylös ja alkoi valmistella kouluun menoa. Anjakin heräsi. Jaha, sä lähdet, Anja ponnahti vuotelta. Juu, mut nuku sä vielä, Antti taputti sisartaan poskelle. Muista se, kun sä lähdet flikkojen kanssa leikkimään, niin pan ovi lukko. Riittääks toi limpunpala sul päiväksi? Antti osoitti keittiön pöydällä olevaa leipää. Juu, mutta Antti, mä tahdon ottaa sun kaulast kiinni, kun mä olen täällä koko päivän yksin. No ota sit. Antti kumartui ja Anja kietoi käsivartensa veljen kaulaan, puristaen hellästi poskensa tämän poskeen. Riittää jo, Antti hymyili ja irrottautui hiljaa sisarensa syleilystä. Muista sit lukita ovi. Hän häipyi pihalle, Anjan surullisten silmien saattamana. Pihalla Antti vilkaisi kuin salaa savupiippua. Samassa portin ohitti jääkäripukuun puettu mies. Antti vavahti. Hän tunsi miehen. Mies ei näyttänyt huomaavankaan pihalla seisovaa poikaa. Tuijotti vain suoraan eteensä ja eteni epävarmuin askelin kuoppaista hiekkatietä. Kouraisi silloin tällöin vyöllään olevaa pistoolikoteloa ja häipyi kirouksia mutisten kujien sokkeloihin. Järjestäjän kello soi heti Antin ehdittyä koulun pihalle. Uti ja Vike olivat jo rappujen edessä olevassa joukossa Antin tullessa paikalle. Opettaja antoi merkin ja oppilaat juoksivat nopeasti luokkaan. Tunti alkoi. Antti ei viitannut yhteenkään opettajan kysymykseen. Opettaja huomasi Antin asenteen. Hän tiesi, ettei Antti ollut mikään huono oppilas. Nyt oli siis varmasti kysymyksessä mielenosoitus. Opettaja seurasi Antin jäykkää olemusta. Etkö ole lukenut läksyjäsi? Hän osoitti sormellaan Anttia. Antti ei vastannut, tuijotti vain pulpettiinsa. Nouse ylös, kun sinulta kysytään. Opettajan ääni oli terävä. Antti alkoi nousta aikaa vievästi, asettui sitten pulpettinsa viereen seisomaan kädet selän takana ja katsi suunnattuna mustaan tauluun. Etkö ole lukenut läksyjäsi? Kuulitko, kun kysyin sinulta? Opettaja toisti kysymyksensä. Hänen silmiensä terävyys ennusti nousevaa myrskyä. En ole. Miksi et ole? Opettaja alkoi lähestyä Anttia. Mut häiritti, ja oli muitakin hommi. Antista alkoi tuntua kaikki samantekevältä. Häirittiin? Kuka sinua häiritsi? Opettaja tuli aivan lähelle Anttia. Yksi Saksan jääkäri. Se ampus pistoolin tyhjäksi meidän aidan tolppa, kun se luuli sitä punikiksi. Mitäs sinä puhut? Opettaja näytti häkeltävän. Sitä vaan, että se jääkäri luuli sitä aidan tolppa punikiksi, kummituspunikiksi. Selitä paremmin. Opettajan ääni ei ollut enää niin diktaattorisen varma. Antti siirteli jalkojaan vilkaisten samalla Viken ja Utin virnisteleviin naamuihin. Se jääkäri oli täydestenus. Antti katsoi opettajaan. Nyt olisi hänen vuoronsa iskeä. Ja sillä oli kaveri Fölis. Ne seisova meidän airan takaa ja ryyppäsivä. Sitten se jääkäri rupesi yhtäkkiä kiljumaan, että tuolta tulee se punikkisussu, naiskompanian päällikkö. Se, kun hän jo ampui Tampereen valloituksessa. Vai et sä narttu kuollukka? Ja se karjas ja veti Mauserin makasiinin tyhjäksi siihen meidän aidan tolppa. Niin et kuulat vinkus. Lopeta. Opettaja oli punaisen täplikäs kasvoiltaan. En usko tuollaisia valheita. Tiedätkö, että sinä häpäiset Suomen vapauttajien jalointa ainesta? Jääkärit eivät koskaan alennu tuollaisiin tekoihin. Ei sunka kaikki. Mut niitä olikin vaan yksi. Se toinen olikin ihan tavallinen hanttapuli. Opettaja ei vastannut enää mitään. Hän kääntyi kasvot punaisina kiukusta ja meni luokan eteen. Antti istuutui käskyä odottamatta. Tunti kului jotenkuten järjestäjän soittamaan välituntiin asti, jolloin kaverukset juoksivat rakennuksen valoisammalle puolelle ottamaan aurinkoa. Pojat, pivalle ei sit puhuta mittäsit kiväristä, eikä limpustaka. Koska se flytta sakist. Pari kaasunaamari voidaan antaa sille, jos se koukkis ittene sieltä ruumasta. Poikia alkoi naurattaa. Niin just. Utilla tuntui taas nenän alunen kutiavan. Samassa piva juoksikin paikalle.
Kui teil kävi eilen? Saiks te niitä kaasunaamareja? Antti vilkaisi Vikeen ja Utiin. Jokune, hän sanoi, työnsi kädet housun taskuihinsa ja potkaisi puukengällään hiekkaa. Saiks te jotain muuta kans? Piva kaivoi taskustaan pienen leipäpalan jokaiselle. Hän tiesi keinon, millä tavalla juttu lähtisi liikkeelle. Mitä muuta sit sieltä olisi saatu? Antti tuntui hoitavan keskustelun. Voit sä saada yhden kaasunaamarin? Joo, jos sä annat vähän piittaa vielä lisää. Vike yritti painostaa sivusta. Olisit saanut ilmaiseksi, mut kun sä lähdit flyti, hän jatkoi pureskellen juuri saamansa palaa. Ei niistä naamareista muu kelpa kuin ne syrjät. Piva tuntui närkästyvän ainaisesta leivänkerjusta. Enkä mä niistä mitään enempä piittaa anna. Ittekin te varastitte ne. Piva näytti katuvan, että hän oli antanut leipää jutun rasvaamiseksi. Ai et, varastitte. Uti astui aivan Pivan eteen. Samassa sakissa olit, mut pelkäsit ja lähdit vek. Oleks huurellut sitä jo pitkin pakkaa? Et me oltas kasuris varkais, hä? Piva tunsi kolmen silmäparin suorastaan keihästävän hänet ja olo tuntui vähän kiusalliselta. Älä nyt hermostu. Piva perääntyi jonkun askeleen. En mä mitään huurellu ole. Kepal mä vaan sanoisin. Ai kepal. Antti vilkaisi nopeasti Utia ja Vikeä. Eikö sen isäukko ole valkossi? En mä tiedä. Sen isä on vissi jossain virastoshommis. Piva yritti puolustella, sillä kaverien ylenkatse ei ollut mikään pikkujuttu. Kyllä sä saat parikin naamari ilman maksua. Antti piirteli puupohjaisella kengällään hiekkaan. Piva tuntui rauhoittuvan. Tuliko se filistealainen kyörämän teit, kun se kiipesi siitä akkunasta sisällä? Pivan silmät kiiluivat uteliaisuudesta. Ei se mitään kyöränny, Antti sanoi varovaisesti, sillä asia alkoi mennä jo vaarallisille alueille. Hän käänsi puheen fenkkareihin ja niiden osumistarkkuuteen. Piva innostui, ja niistä riitti juttua siihen saakka, että järjestäjän kello kutsui oppilaat jälleen luokkahuoneisiinsa. Sekin koulupäivä päättyi mitään erikoista tapahtumatta, ja oppilaat lähtivät koteihinsa. 11. luku. Santakuopan reunalla. Koulutien varrella sijaitsevan syvän hiekkakuopan pohjalla rätisivät suojeluskuntalaisten konekiväärit teräviä sarjojaan. Siellä harjoitellin maalin ammuntaa. Monenlaista miestyyppiä hääräili alhaalla kuopassa aseiden kimpussa. Kun punainen vaara oli jo eliminoitu, kaikenlaiset ei kenenkään maalla kyyristelleet, kellarityypit tunkivat voittajien riveihin. Pitihän sitä opetella sulkemaan toisen silmänsä ja painamaan liipasinta. Sarkapukuja ja pussihousuja tuntui riittävän hiekkakuopan ampujille. Ryssälle kuula partaan oli kova sana voittajien keskuudessa. Se paisutti rohkeutta ja itsevarmuutta hikisen sarkatakin alle. Jokainen vähemmänkin sotilaalliselta näyttävä sankari kulki pää pystyssä. Huulilta kaikui innostava marssilaulu. Syvä iskumme on, viha voittamaton. Konekiväärit rätisivät teräviä sarjojaan ja sivummalla makaavat kiväärimiehet laukoivat ja yrittivät myös saada reikiä miehen päätä ja rintaa esittäviin tauluihin. Ja vaikka nyt ei aina osumia tullutkaan, eihän se vihollinenkaan aina suoraan päin rynnännyt. Pojat, mennään kyttämään tuohon santakuopan reunalla, kun lahtari tampu, Uti ehdotti tovereilleen. Ehdotus sai heti hyväksynnän ja kohta toverukset makasivat 30 metriä syvän hiekkakuopan reunalla. Kiven murikkaisella, noin hehtaarin laajuisella jyrkillä hiekkaseinämillä suojatulla kuopan pohjalla oli hyvä harjoitella tarkkuusammuntaa. Pojilla oli kuopan reunamilla mitä parhaimmat näköalat alas kuoppaan.